Hei! Katsomme tarkemmin D-Linkin Nano-USB-adapteria DVA131 ja kuinka helppo on päivittää teidän kannettava tietokone. Kun olet uusinut reitittimen 11N-versioon, mutta kannettavanne käyttää edelleen 11G-versiota, niin ette voi hyödyntää reitittimen täyttä nopeutta langattomassa N-verkossa. Laatikon sisältä löydämme tuotemanuaalin ja ajurit ja pienen nanoadapterin. Aloita asentamalla ajurit CD:ltä ja seuraa ohjeita näytöltä. Kun sinua pyydetään liittämään nanoadapteri USB-porttiin, tee niin, ja reitittimeen yhdistettynä voit nauttia langattomasta 11N-nopeudesta. Tehdäkseen yhteenveto D-Linkin nanoadapterista DVA131. Pieni ja kätevä Wireless N USB-adapteri. Hyödynnä Wireless N jopa 300 megabitin nopeudella. Helppo päivittää aiemmasta langattomasta teknologiasta. Lisää tietoja ja määritelmiä Nano-USB-adapterista löydätte nettisivulta www.dlink.fi.